Minun nimeni on Tuula Paltakari Piekkola. Ja minä olen Suomussalmelta Pyhäkylän koululta, jossa isäni oli opettajana. Häntä sanottiin Pyhäksi Matiksi, kun se oli Pyhäkylän koulu. No niin. Mitä sä oot tehnyt työksesi? Minä tein nuorena niin monenlaista työtä kesällä. Mä olin TVH:lla, olin siivoojana, saunan lämmittäjänä, ylösottajana. Sorakuormia kun ajettiin, niin panin niitä ylös, että saivat oikeat rahat sorasta. Ja joka kesäiset heinänteot. Jos kerkisi ohranleikkuuseen, niin hyvä on, tein sitäkin. Mutta koskaan en ole riihtä puinut. Olen ovelta kahtonut ja tänne kun Hailuoto on, niin täällähän on siis oltu kovia puimaan riihtä, niin en täälläkään ole mennyt sinne riiheen. No sitten alkoi tämä oppikoulu. Silloinhan kouluun mentiin syyskuun alussa. Oppikoulua ei ollut Suomussalmella, niin minä tulin Ouluun sitten. Oulun tyttölyseossa olin koulussa. Ja sen jälkeen sitten opiskelin opettajaksi ja kaksi oli puhetta, että pitäisi ollakin peruskouluopettaja, kansakouluopettaja ei enää riitäkään, niin minä sitten kävin 1 vuoden lisää. Opiskelin biologiaa. Eli sä oot biologian opettaja? Ja kuvaamataitoa opiskelin myös. 2 ainetta, biologia ja kuvaamataito. Oli mun lempiaineita. Onneksi semmoisia oli tarjolla. Joo, mihin sinut valittiin täällä Hailuodossa? Ei minua ole koskaan valittu. Mä voin sanoa, että Lauri Holmi, joka oli pitkäaikainen rovasti, kirkkoherra täällä, niin hänet määrättiin tänne ja minutkin on määrätty tänne, että minua ei ole valittu. Minut määrättiin tänne opettajaksi. Siinä kävi sillä lailla, että mä olin tuolla Marjaniemessä ja meillä oli niin mukava siellä biologian kurssilla, niin en mä muistanut ollenkaan, että pitäisi syksyllä mennä töihin. Sitten ne mun kurssikaverit sanoivat, että mitä, eikö se ole työpaikka? Mä sanoin, ai herraikuttia, että mitäs mä nyt teen? No sitten mulla oli tuttu kansakouluopettaja, rehtori, kun se oli siis tuo lääninhallituksen tarkastaja, Ahti Koivula. Ja mä soitin, että onko yhtään paikkaa, jossa ei ole opettajia, että löytyisikö yhtään. Sitten joo, 2 paikkaa on vielä ilman. Toinen on Hailuodossa ja toinen oli jossakin Pulkkila, Piippola. Mä sanoin, kuule, kun mä oon jo täällä Hailuodossa valmiina, että voisitko sä antaa määräyskirjan tänne? Joo, mä laitan sut sinne. Siis minut määrättiin tänne. Siitäpä hän saivat. Sut on pakotettu tänne. Niin, mut pakotettiin ja papille kävi samalla tavalla. Kukaan ei hakenut tänne papiksi. Niin tuomio kapituli niin määräsi sitten Lauri Holmi tänne papiksi. Hän tuli vähän ennen kuin minä, mutta kuitenkin, että 2 tuli määräyksen mukaan. Mitä luokkia sä opetit täällä tai mitä? No mä olin ensiksi kansalaiskouluopettajana 3 vuotta, eli tämän paikalla, ei nyt ihan tämä, mutta kuitenkin tässä oli se kansalaiskoulu, 62 kohan se rakennettiin. Niin siinä oli miesopettaja, hän oli tietenkin koulun johtaja ja hänellä oli sitten kaikkia helppoja musiikkia ja liikuntaa ja siis minulle äidinkielet on paljon vihkojen korjausta ja sitten kotitaloutta ja lastenhoitoa ja siis tämmöisiä aineita. Ja Jukka, joka oli se miesopettaja, niin hän oli hyvin musikaalinen, soitti kirkossa urkuja tarvittaessa ja tosi mukava kokemus oli se vähän isompien oppilaiden opettaminen. Nythän se ei, kun on yläasteet, niin se on vähän niin kuin sitä samaa. Kansalaiskoulu. Se oli entinen jatkokoulu, muutettiin kansalaiskouluksi. Entä peruskoulu-uudistuksen jälkeen, mitä opetit sitten? No peruskoulu-uudistus tuli 74 ja meillä oli ihana työtoveri, semmoinen Anna Nokela, vanha ihminen. Niin mä just olin siirrytty matematiikassa alkioihin ja mitähän sitä muuta oli. Niin Annasta. Ja minähän se en kyllä mitään alkiota rupia opettamaan matematiikassa. Se oli aivan kauhistunut ja sanoi, että minä jään eläkkeelle. No niinhän se jäi sitten eläkkeelle ja sitten meille tuli Borneen Heikki, taisi tulla siinä hujakassa ja Isola Maria-Liisa tuli sitten kanssa ihan vuoden sisällä. Niin sitten me tutkittiin toisiamme, että mitä, no Maria-Liisa oli käynyt musiikkiin erikoistunut
ja alkuopetuksen, no niin, hän sai ykköskakkoset ja musiikin. Ja Heikki oli taas sitten hyvä voimistelemaan ja puhui englantia. Hän opetti sitten englantia. Ja minä tietenkin otin sen kuvaamataidon ja biologia, niin kuin mä olin kerran erikoistunut niihin. Minä vaadin, että minä saan ne. Ei vaitiskaan mitään vaatimista. Hirveän hyvällä sovulla me jaettiin nämä tunnit ja vaiheltiin sitten, mutta en mä ottanut koskaan musiikkia, ei minusta ollut mihinkään laulamaan. No nyt me ollaan vähän historiaa käyty läpi, mutta nyt tulee paha. No. Muistatko ensimmäistä omaa koulupäivää? Muistan. No sehän tietenkin johtuu siitä, että kun mä olin koululla asunut, me muutettiin, meidän kylällä oli koulu mun mummolan pirtissä, uudessa talossa, niin vuoteen 50 kevääseen. Ja kesäaikana valmistui lopullisesti uusi koulu, joka oli 2 kylän keskivaiheilla, Pyhäkylän koulu. Ja mä olin silloin 5-vuotias. Ja kun mä menin sitten, muutettiin sinne asumaan, niin sinne ei ollut ketään muita taloja, että olisin voinut mennä leikkimään jonkun muun kaverin kanssa, niin mä olin sitten siellä ykkösten kanssa, kuuntelin, että mitä ne tekee. Ja sitten kun minun vuoro olisi ollut vasta 2 vuoden päässä, 7-vuotiaana, niin äiti ja isä oli kysynyt tarkasti, että eikö se voi panna, että se on jo 1 vuoden kuunnellut sitä ekaluokkaa. Niin mä pääsin sitten 6-vuotiaana ekaluokalle. Ja minähän silloin neuvoin siellä ulkona, kun tuli ne lapset muualta kyliltä, että miten täällä olla, että mennään jonoon. Ei saa mennä niin kuin omikseen sisälle, vaan pitää olla jonossa. Ja opettaja tulee sitten päästämään ja kutsuu, että katsotte, että ketä se kutsuu. Niin mä kyllä hyvin muistan, että se oli, minä neuvoin niitä. Se oli hyvin jännittävä päivä se, vaikka mä olin jo kerran sen kattonut, mutta kuitenkin se oli ihan mielenkiintoinen. Ja sitten vielä tuli mä en tiedä miten se valokuvaajakin tuli niin aikaisin, että se otti syksyllä meistä kuvan, niin mulla on ekaluokalta. Mä istuin just niin kuin nyt tässä näin, silmät pyöränä ja sitten oli täällä tukassa tuo rusetti. Ja kaikki oli vähän niin kuin silmät pyöränä, että mitä tapahtui ja ihan pöljäsi ekaluokan kuvaa. Hyvin muistan kyllä. Ihana opettaja, ihana piirtämään. Että kun se uskonnon tunti alkoi, niin taulu oli tyhjä, kun se opettaja meni seisoo eteen, niin se oli kohta taivaat ja mantereet ja enkelit ja Jeesukset taululiidulla tehnyt sinne, niin me vaan oltiin suu auki, että on meillä mahtava opettaja. En ole vielä päässyt siihen, että pystyisin niin äkkiä luomaan semmoiset näkymät. Mä hyppään yhden yli ja tuun sitten takaisin tuohon. Mä kysynkin tässä näin, just ensimmäisenä, kun mä oon haastatellut 4 ihmistä. Niin. Yleensä lähtee siitä koulumatkasta, niin minkälainen sun koulumatka? Joo, se oli ihana koulumatka. Kun me asuttiin tietenkin siellä koululla, minä aukasin keittiön oven, niin mä olin pikkusen eteestä. Siitä meni portaat yläkertaan, jossa asui alakoulun opettaja. Ja minun isäni, joka oli jo koulunjohtaja, opettaja, me asuttiin alakerrassa, meillä oli isompi asunto. Sitten kun minä aukasin sen toisen oven, niin mä olin jo koulun puolella. Se ei kovin pitkä ollut, mutta tekisi mieli sanoa, että onneksi en tiedä sopiko se tähän leikkaaste pois, mutta onneksi se koti oli niin lähellä. Mulle sattui semmoinen haave, tai ei mulle ei sattunut, vaan mulle satutettiin, niin ainahan pojat ja tytöt on kilpailuja ja haluaisivat nähdä toiset niin alastomina. Niin lääkäri tuli käymään meillä koululla, niin minä niijasin sievästi näin ja aukasin sitten oveen ja lääkärille ja sanottiin päivää ja siellä alastomat pojat oli ja minä pidin hyvästi kauan sitä ovia auki ja kaikki tytöt katsoivat, että jaha nuhi ja sitten niin pojat kostivat sillä, että minun takana istui yksi johtajapoika. Niin meillä oli ruokana, kuumaan maitoon oli keitetty perunoita, siis pottumaitoa. Niin se kaatoi koko lautasellisen pottuneen kaikki nämä minun niskaan tai mun päälle. Tukasta rokkopottuja ja mä olin aivan läpimärkä, niin oli helppo juosta kotiin ja sanoa äiti, että äiti uusi vaatekerta. Oli onneksi lyhyt matka. Tähän kysymykseen liittyy toinen juttu, mitä niin. Tähän kun ihmisillä oli siis koulumatka, silloin oli tällainen 2 ovea ei koulussa, niin koulumatka niin kuin sellainen turvallisuus. No kyllähän se turvallisuus oli ja
minähän hirveän paljon lähdin sitten, kun äiti oli toiselta kylältä, jossa se koulu oli alkuja ollut, joka siirrettiin sitten sinne uuteen koulurakennukseen, niin mun serkkuja oli kylällä paljon, niin mä sitten monasti lähdin niiden mukaan sinne kylälle. Ja sitten vähän aikaan äiti sanoi, että no nyt pysytään kotona, että nyt on ihan tarpeeksi sitä herkkua saatu. Mehän lähdettiin, mä olin varmaan toisella luokalla, niin siitä on 3 kilometriä, 3,5 kilometriä Korvolista koululta, hiihtämään sinne. Ja sitten hoksaa joku siellä keulilla, että katsoppa kun menee uusi latu, että onkohan ne yläkoululaiset tehneet jonkun oikoladun tuosta, että mennään tuosta. No niin, minä sitten 50 lasta, niin mentiin sitten sitä latua, ei se mihinkään Korvualle mennyt, kun se oli mennyt jokin varteen, oli joku metsänkattelija ollut, niin mentiin sen mukana ja aika kauan meni kyllä aika ennen kuin päästiin sitten. Yksi tyttö hoksasi, että me ollaan meidän Suomaalla, että kyllä nyt meidän pitää kääntyä tuonne päin, että koti löytyy. Sen tapauksen jälkeen ruvettiin kiinnittämään huomiota tähän koulumatkan turvallisuuteen, että ei saa lähteä hiihtelemään, minne haluaa. No, tähän koulumatkaan yleensä liittyy myös tällainen niin kuin joku reppu tai joku vastaava, jossa kannetaan asioita kouluun. Mm. Minkälaisia muistoja sulla on? Mä en saanut koskaan reppua. Mä oon vieläkin katkera siitä, kun mä olin niin lähellä siinä, niin en mä mitään reppua tarvinnut. Niin, että ihan turhaa osteta, et sä kuitenkaan päästä missään. Joo, koululaisilla oli reput ja ei ollut, kun tänne tuli, niin meillähän oli tämä pikku vihko, joka piti olla siellä repussa, joka meni kotiin ja tuli opettajalle ja se luki siellä repussa, mutta silloin ei vielä ollut mitään tämmöisiä, niin aiheutti minussa kyllä suurta kateutta, että mä olisin halunnut reppu itselleni, en saanut. No se miettii tästä, kun edellinen haastateltava puhui siitä, että oli sellainen jako, että pojilla oli reput, mutta tytöllä oli laukut. Ei, meillä oli, kun reput oli kaikilla. Kun ne hiihtämällä tuli, siis niin miten sinä laukun kanssa hiihet? Tässä sivussa niin on se kuule tiellä, jos rupeat hiihtää, niin reput oli kaikilla. Se on ollut huomattavasti minua nuorempi henkilö, joka on vastannut tähän näin. Ja se sanoikin, että se oli vähän niin kuin joku muotijuttu, mutta se keskenään päättänyt, että ne on laukut, ei reppuja. Joo. Joo, ei. Kyllä meillä oli kaikilla oli reput. Että sitten kun mä tulin Ouluun oppikouluun, niin sittenhän oli jenkkikassit ja semmoiset putkilokassit verimiesten. Sittenhän oli, ja sitten 50-luvulla niin kun oli Elvikset ja muut, niin sieltähän Amerikasta katsottiin heti mallia, että miten sitä hoidetaan koulureppuja. Reput hiiteen. Mä en koskaan muista Tipalassa, että mulla olisi ollut reppua. Aina joku muu laukku sitten. Paljon teitä oli silloin oppilaita? No mun luokalla oli 4 oppilasta. Siis 4, jos ajattelen, no niin, 4 ihan sieltä alusta asti. Ekaluokalla 4 ja sitten en nyt muista siellä seuraavalla luokalla niin kuin 2, niin olisiko ollut joku 6-7. Puhuttiin isoista ikäluokista, ei meidän kylällä ei ollut isoa ikäluokkaa kyllä, mutta 47 se on se kaikkein suuri ikäluokka. Niin, minä olen 45 syntynyt, niin hyvin pieni oli se. 2 opettajaa ja vähän lapsia. No niin. Tuosta on just mukava sitten katsoa, sitä mä tarkoitan sillä leikkaamisella, kun tässä tulee just tällaista niin kuin tietoa ja selkeästi, niin kuin olikin nuorempi, niin siinä on 20-30 vuotta välissä, niin muuttuu tietyt asiat jännästi. Ja sulla on tämä erikoinen tämä koulumatka, niin se ei ollut koulumatka, vaan se oli oven avaus. No mutta kun sä nyt olit sitten koulussa käytännössä myös kotonakin, niin mitäs täältä päästiin? Puhun niin kuin kouluretkistä. Oliko teillä koskaan kouluretkiä? Oli, tietenkin. Mehän käytiin Helsingissä. Sieltä rajan pinnasta Korvolta, Pyhäkylän koululta, niin meidän ensimmäinen rehtori täällä oli Pekka Peossa, niin hänen sisarensa oli minun opettajani. Että minä niin kuin Pekan on tuntunut 15-vuotiaasta lähtien, no se sai meidän isän se Leena opettaja niin puhuttua ympäri, että eiköhän lähetä
Helsinkiin ja anoiko ne sitten kunnasta rahaa, niin meillä oli, me mentiin ensinnäkin postiautolla tuonne Kontiomäkeen ja sitten sieltä meillä oli oma vaunu, jossa me yövyttiin, semmoiset kopit oli, jossa niin kuin makuvaunussa, niin me Helsingin päässä yövyttiin pari yötä siinä ja sitten yksi me yövyttiin siellä 52 oli Olympialla, sitten me oltiin 53 muistaakseni, niin siellä Olympiakylässä. Ja käytiin Linnanmäellä ja enkä ikinä ole sen jälkeen mennyt vuoristorattaa, enkä semmoiseen laitteeseen, joka pyörii näin. Ja sitten ne pienet pyörylät pyörii toiseen suuntaan, niin se kauhea paikka oli. Ja käytiin katsomassa kaksipäinen vasikka siellä eläintieteen museossa ja kaikkia muita ihmeellisyyksiä, mitä maailmassa voi ollakaan. Se oli aivan semmoinen. Mä oon kaikki lapseni ja lapsenlapset käyttänyt siellä moneen kertaan. Siis se on yksi mun lempipaikka. Meidän retket tavallaan on nykyään vähän sellaisia, millä on sellainen niin funktio, sellainen tarkoitus. Esimerkiksi me lähdetään vaikka taidemuseoon, koska halutaan avata maailmaa, tai lähdetään uimaan. Oliko teillä mitään uimiseen liittyvää? Kyllä, se ykkös-kakkosen opettaja, se Leena-opettaja, niin se oli suorittanut muistaakseni uimamasterin pätevyyden ja se piti uimakoulua. Ja meidän koulun rannassa käytiin uimassa. Ja ikuisesti muistan, kun Leena neuvoi, että aina rannan suuntaan, ei järvelle päin. Ja se oli aivan ehdoton siinä asiassa, että tuonne suuntaan vaan ja sitten käännys ja takaisin tänne päin. Ja siis minähän olen hullu uimari, mutta mä olen niin paljon nyt sairastunut, että minä en uskalla mennä, kun mä en pääse ylös, jos mä oon kaavosilla veessä. Asko ehkä on kuullutkin niitä juttuja minusta ja Mannusta ja monesta. Meitä on 5 naista ja 1 mies, niin me oltiin Hailuodon kuviokellujat. Semmoinen oli meidän sen firman, tai siis sen porukan nimi. Ja me joka päivä käytiin uimassa Pöllässä, joskus 2 kertaa. Marraskuun 10. päivään asti käytiin meressä uimassa, mutta se on jäänyt. Mulla on semmoinen lista, että 25 asiaa ennen kuolemaa, niin siellä on, että pääsen uimaan. Miten sä kuvailisit niin sen ajan uimataitoa ihmiselle yleisesti? Ei ne osannut, vanhat ihmiset osannut, mua vanhemmat, niin ne ei osannut uida. Kun tätikin meni, täti joka eli 100-vuotiaaksi, niin meni uimaan, niin se oli semmoinen sirkusnäytös. Hänellä oli semmoiset pitkälahkeiset valkoiset alushousut ja tommoinen hiaton paita. Ja sitten kun hän meni sinne, niin hän koko ajan syyti vettä ja kiljui aivan hirveästi. Siis, oi kauhea, kun on kylmä ja voi hirviä. Ja siis me aina vahattiin se, että mitähän se vielä keksiä. Että hirveän huono uimataito niillä oli. Joo, mutta teillä oli sitten jo. Joo. Minähän olin siitä vähän kiusallinen sitten, kun lapsethan oli aina töissä, niin kuin kesälläkin, niin heinätöissä, niin haravaa miehiä tarvittiin ja kaikennäköistä. Niin minä olisin halunnut mennä serkkujen kanssa uimaan, niin en ole sanonut, että ei ennen kuin työt on tehty. No minä menin sitten kanssa sinne haravoimaan, että jos se nopeammin tuli se uima-aika, kun joku auttaa niitä. Ihania aikoja. No ihanista ajoista vielä ihanempi. Koulussahan on tapana juhlia ainakin kevättä ja joulua. Se kertoo. Ensimmäinen joulujuhla, jonka mä muistan ihan tarkasti. Mä en muista niitä 5-vuotiaana ja ehkä se ei ollut 6-vuotiaana, että olisinko mä ollut 7 vanha, niin vähän niin kuin tuolla alakoululla, niin luokat on näin peräkkäin ja sielläkin on ollut kuulemma sillä, että siitä on voinut poistaa väliseinän, niin kuin tavallaan kuljettaa ne jonnekin sinne sivulle. Mutta meillä oli se juhla sillä, että nythän ei ole kateeteria opettajalla ollenkaan, niin siellä oli tietenkin näyttämö, missä oli se kateeteri. Ja liikarumpet pois ja sitten meiltä oli viltit lainassa, köysi meni siitä kateeterin eestä ja ne viltit oli niin kuin se esirippu. Ja ensin tietenkin laulettiin joku joululaulu ja sitten tuli tämä
pyhäperhe sinne ja paimenet ja saunatakit oli menossa. Ja sitten opettajalla oli, mä silloin ensimmäisen kerran kuulin äänilevyn. Hänellä oli levyauto, siis mikä se nyt on, soittaa levyjä, levysoitin ja yksi ainut levy. Sitten toisella puolella oli Ave Maria ja toisella puolella oli sitten jouluyö, juhlayö, saksaksi kylläkin. Ave Mariakin taisi olla latinaksi. Niin mä en ole koskaan kuullut niin kaunista musiikkia ja niin koskettavaa musiikkia kuin silloin se harmaat viltit, jotka yksi, kaksi muuttui aivan siis niin kuin mä olin jossakin salongissa, jossakin elokuvateatterissa, niin kuin myöhemmin ajattelin, niin ei ne ollut mitään vilttejä, vaan ja siellä sitten oli enkelit ja paimenet ja lampaat ja kaikki ja ihana taivaallinen musiikki. Sitten voit käsittää, että joka on elänyt sen, että ei ole kuullut tämmöistä koskaan, niin sitten ensimmäisen kerran kun kuulee, niin se oli aivan huippua. Mutta Tipalaan kun mä menin, niin mä vielä selitin, tämä on aina mua kiinnostunut tämä ääni, tai siis musiikki, niin aika pian meidän musiikinopettaja soitti Militsa Korjuksen Kelloaarian. Oletteko te kuullut? Tiedättekö? Suosittelen, kuunnelkaapa Militsa Korjus Kelloaaria. Aivan tuolla korkealla se ääni kulkee koko ajan niin heleää, niin kuin se kellot soisivat. Niin mä ajattelin, että minulla on 2 semmoista ihanaa kokemusta lapsuudesta. No, nyt kun oli näitä ihania kokemuksia, niin mennään näihin ei niin ihaniin kokemuksiin ehkä, en tiedä. Mutta koulukuri sinun aikanasi. Joo, niin, voinko mä kertoa sen täältä? Vai sieltä omasta? Ihan mistä vaan. Joo. No mä kerron täältä, koska nämä on semmoisia tarinoita, jotka menivät varmaan mun mukana hautaan tai sitten häviävät unohduksiin. Täällä oli semmoinen herttainen, ihana naisopettaja ja hän oli sitten jostakin tuhmuudesta, niin oli 3-4 poikaa, niin jälki-istuntoon jättänyt ja sanoi, että istutte, että mä tulen sitten päästää teidät pois. Ja mennyt sitten omalle puolelle, eli lähtenyt kylälle tai jonnekin. Se ollenkaan muista, että hän on jälki-istuntoon oppilaita siellä. No pojat oli oottanut, ei se tuu, ei se varmaan teidä tullakaan. Ja ne oli aukaissut ikkunan ja paneet sillä, että ulkopuolelta saa se hyvin auki. Ja menivät kotiinsa ja tulivat seuraavana aamuna sitten hyvin varhaisessa vaiheessa, että se opettajakin on aamuvirkku, niin ne oli tullut istua tämmöiseen luokkaan. Ja opettaja tulee sinne, että Herran Jumala, ootteko te koko yö istunut täällä? No ollaan tietenkin, kun sä tulet päästämään meidät. Se oli opettaja ollut pahoilla, että miten minä nyt poikakulla tämän teille nyt jotenkin saan selvitettyä ja pyydettyä anteeksi tämä, että kun tällä lailla kävi nyt. Poikia oli naurattamaan, niin se oli opettaja, että jaa, oot tainnut narrata, mutta olet mennyt kotiin kuitenkin nukkumaan. Olin ne sitten sanonut. No, toinen tapaus oli semmoinen, että se oli suuttunut tosissaan se, jota oli nuhdeltu se poika. Se oli mennyt kotiinsa tuosta tuonne päin. Ja hakenut kirveen, mennyt talliin, päästänyt hevosen irti ja hypännyt hevosen selkään. Ei ollut mitään satuloita. Se tullut sitten kirves kädessä, ajanut koululle tai ratsastanut koululle ja koulua ympäri ja koko ajan huutanut, että minä vielä kostan, katsopa mitä mulla on täällä. Ja se oli kiertänyt monta kertaa siinä koulun ympäri. Sitten se oli itsekin tympeytynyt jo siihen mennyt kotiinsa. Niin sitten oli kerran meillä vanhempien illassa oli puhetta just näistä rangaistuksista, niin yksi isä sanoi mulle, että jos ne ei tottele, niin soita mulle, niin minä kyllä voin panna vintin portaaseen istumaan muutamaksi tunniksi kotona, että siitä vähän oppii ja muistaa. Että sillä oli opettajan tukena olivat vanhemmat, että kotona jatkettiin, jos ei ole koulussa saanut tarpeeksi tätä rangaistusta. En muista kun ne aina sanoi, että opettaja on lyönyt sormille. Mä en koskaan lyönyt, eikä mun isä lyönyt ketään sormille. Että mulla oli aivan ihmeessä, kun täällä puhuttiin, että se oli aivan tavallista, että karttakeppejä meni poikki ja kynsille lyötiin. Että, ehkä niin on tehty, mutta minä en ole niin nähnyt sitä. Mm. No, jatkan tätä samaa, että minkälaisista asioista saatettiin rankaista?
No kyllä siinä varmasti niin kuin valehtelu oli yksi semmoinen. Mehän siis suomalaiset on perin rehellisiä, pyrkii olemaan. Ja tehtiin valtakunnallisia tämmöisiä mittauksia, niin se oli aika korkealla nimenomaan tämä rehellisyys. Että mitä arvostan. Ihmisissä arvostan rehellisyyttä. Että jos valehtelin, niin siitä varmasti, varsinkin jos sitä oli seuraamuksia ollut jommalle kummalle tai joillekin muille, niin varmasti rangaistiin. Ja no siitähän olikin hyvä juttu, kun lääninhallitus oli aina se innostus. Siellä oli sellaisia nuoria, jotka keksi jotakin aina opettajien kiusaksi. Niin oli tämmöinen juttu, olipa hyvä, että tuli mieleen, että merkitse kaikki tunnin aikana antamasi huomautukset, kuinka monta minuuttia oliko luokasta poistuminen, seisoiko oppilas, jäikö koulun jälkeen tilasta. Niin me tehtiin minuutilleen se paperi ja lähetettiin lääninhallitukseen. Sitten oli koulujohtajan tai koulutoimenjohtajien joku palaveri, niin rupesi se lääninhallituksen tarkastaja rupesi avaamaan sitä tulosta. Sanoi, että täällä on Hailuoto, niin siellä on kaikkein eniten näitä rangaistuksia, näitä poistamisia luokasta ja huomautuksia ja kaikkia näitä, niin kaikkein eniten, vaikka se on yksi pienimmistä kouluista. Että mitenköhän se on mahdollista? Niin, siinä sitä saa miettiä. Me oltiin niin kilttejä, että me tehtiin just niin kuin oli käskenyt tehdä, että joka ikisestä, melkein omassa päässä kun syntyi jo ajatus, niin melkein siitä jo pantiin viiva sinne. Ja eikö mitään muuta ole niillä keksimistä kuin tämmöisiä ihan joutavia. Voi, että minä olin vihainen. No, mä kysyn vielä tällaisia, kun niin. tämä on klassikkoaihe koulussa tietenkin, kun puhutaan kokeista ja läksyistä. Muistatko mitään näihin liittyen? Joo, mä kerron ensin itsestäni, niin se on helppo sitten kertoa jostakin toisesta. Kun meillä oli niin pieni koulu, niin isähän tiesi ihan tismalleen, että minkälaisia oppilaita me ollaan. Mitkä oli meidän vahvuudet, mitkä meidän heikkoudet. Ei se mitään kokeita pitänyt. Tai me ainakaan muista, että olisi pidetty mitään kokeita. Minun kyllä vihkot oli punaista, mä olin lukivammainen. Oli punaista kyllä aika paljon käytetty siellä. Ja, mutta että isä ei mitään, mä en muista niitä kokeita, mutta sitten kun mä menin oppikouluun pyrkimään, niin eihän minä tiennyt, että mitä se oikein tarkoittaa se koe. Siellä istuttiin siellä luokassa, niin kuin luokassa ollaan peräkkäin, istuttiin niin minä lapsi, joka oli korvesta repästy sinne, minä ääneen puhuin, että enkä minä tiedä näihin vastauksista, mitä te muut kirjoitatte. Siellä, joka valvoi sitä tilannetta, että ei täällä saa jutella, täällä pitää olla hiljaa, mä voin poistaa sut täältä. Se oli kyllä aivan hirviä tilaa. Minä suu auki, mitä? En mä osaa näihin vastata. Mä pääsin kuitenkin oppikouluun, mutta oli mulle kyllä ihme, että se kokeita pidetään ja mitä ne on. Ja samalla mä en vielä muistanut sitä oikein, niin mä sitten, kun oli ensimmäinen ruotsin koe, niin mä en muistanut jotakin ruotsalaista sanaa sinne, niin tulin taas, puhuin vissiin itseksi, että mikähän se on tuokin sana, minä en tuotakaan kyllä muista. Stenkko oli se meidän opettaja, niin Stenkko sanoi, että neiti Paltakari, pitäisikö teidän mennä eteiseen? Täällä ei saa jutella. Mutta niinhän se olikin joo, ne ei saanut puhua ollenkaan kokeessa.